Turun käräjäoikeudessa alkoi tänään laaja graffiti-oikeudenkäynti. Syytteessä on 9, 15, 18-vuotiaista nuorta miestä, joiden epäillään tehneen graffiteja jopa 500 kohteeseen. Vahingonkorvausvaatimukset nousevat lähes 120 000 euroon. Turun käräjäoikeudessa ehdittiin tänään lukea vasta osa 200 syytteestä laajassa graffiti-jutussa. Syytettyjen penkillä on 9 turkulaista nuorta miestä. Juttu alkoi purkautua, kun tekijöitä saatiin kiinni itse teossa. Yksi näistä päätekijöistä on saatu sitten jossain vaiheessa kiinni teosta ja hän on sitten ihan itse alkanut kertomaan. Poliisin työtä esitutkinnassa on helpottanut se, että todistusaineistoa keräävät tekijät itse. Kuvia julkaistaan avoimesti internetissä. Vaikea sanoa sitten, että miten niin kuin tuomittavina nämä nuoret sitten itse pitää tätä toimintaa. Että on tämä graffiti-kulttuuri semmoinen jonkinnäköinen ideologia. Jutun laajuus nostaa korvausvaatimukset jopa 120 000 euroon. Korvausvaateita esittävät useat kiinteistöyhtiöt, kuljetusliikkeet ja valtion rautatiet. Yksin Turku Energialle graffitit merkitsevät vuosittain noin 40 000 euron siivouslaskua. Tällä muuntamolla on semmoinen tarina, että vuonna 2003 kesällä niin ympäristövirasto antoi Turku Energialle nootin, että näille maalauksille pitäisi tehdä jotain. Muuntamo maalattiin kuntoon ja parin viikon kuluttua se oli uusien graffitien peitossa. Me maalattiin 2 viikon päästä uudestaan, niin meni taas 2 viikkoa, niin oli taas uudet kuvat ja tätä on nyt jatkunut sitten tämmöistä kissa-hiirileikkiä 2003 lähtien. Joku voi katsoa, että se on ympäristötaidet, mutta meille se on ongelma.